Siinäpä olisi parit moverit lähdössä asiakkaalle. Eli 30 ja toinen on 315. Ensi viikolla nähdään minne tämä on menossa. Mut pitää sanoa niinku puutukkuri, että tappiota tulloo, kun meidän kaapeliasennuskone on tuossa remontissa. Syöttöputkimen poikki. Hyvä keli olisi asennella. Mut ei aata ku ootella osia. Maanantaina tilasin ja nyt ollaan jo torstaina iltapäivässä eikä niitä vielä näe. Suomi on pitkä mua. Täällä meidän Seppä näkyy tutkivan Raiderin sieluelämätä. Mitä siellä takapäässä näkyy? Liian vähän öljyä. No niin. Sitten vähän tirrat on laittu sinne. Joka kohta pitää tarkistaa uudesta vehkeestä. Kyllä, se näin vaan, että se kumin nyt tuota yli 4000 euron peli. Niin tämä on yli 5000 euron. Tämä heikkonen nelivetokone on yli 5000 euron peli. Kumin niin omassa kielessähän me jo puhutaan koko ajan, että ruohonleikkureiden mersu. Mä en tiedä, on kyllä mersulla tänä päivänä ennen hirveästi arvoa, mutta kumin niin, että varmaan puhutaan niin kuin tällä hetkellä markkinat pitkälle vietyimmästä Raider-mallisesta leikkurista, niin näitä varmaan Suomen nimellä löytyy. No niin, ja tässä on valot ja kaikki. Joo, mutta tämä on näkyy pimeillä ja talavellakin. Tämä on yllättävän hyvä kyllä nämä valot. No niin, ja toimiikin, yllätys yllätys. Niin, kyllähän olisi suotavaa tavallista sitä asiakkaalle annettaisiin kunnossa oleva konekin, että tarvitsee tulla korjaamassa. Sä oot saanut riehuttua tähän päivän paikalle. Joo. Ootko muuten laskenut milloinkaan nyt? Mitähän näet, niin kun on sun vaimollisemmin myyty joku 5-6 vuotta? Kuinka monta konetta mä en? Semmonen 50 lähtöä meiltä vuodessa näitä, että ehkä sinä olet tuon 500 koneeseen tämän pöydän surkonut. Ei niitä hirveästi ei tarvitse enää miettiä, mikä ruvi tullut minnekin. Joo. Aika lailla automaattisesti männyt. Siinä on nyt tietysti kolme eri kohtaa oikeastaan, mihinkä pitää kiinnittää huomiota. Eli pöydän laitos. Niin, ensinnäkin se, että tämä nostotaaki, eli tämä on tässä näin. Nämä on tehtävä sijaitetty niin tiukalle, että silloin kun jos me opataisiin pöytä tähän ilman sijaitamista paikalle, niin aina kun halutaan ottaa tuolta tuo nostovipu, eli tämä tämä sivu ylös tästä, niin se on säätetty niin tiukalle, että nyt kun pöydä lasketaan alas, niin käytännössä pitäisi tänne alle laittaa semmoinen 10 sentin kapula, että ja sitten painot alas, niin silloin tavallaan tämä jousikurma muuttuisi jo niin, että tämä sote irti. Niin se, mitenkä sitä tulee heinikolla katkeet, että rupeat sitä mitta kapulokan alle laittamaan. Niin myös jäjittän tiedä niin, että ne suohan tässä heti irti. Sitten näistä tarkistetaan tämmöinen pöydän etuukka tai takatasapaino, että leikkaustulos on koko ajan hyvä. Eli tämä etulaita pitää olla muuta vasten semmoisen 3-5 milliä alempana kuin vielä tämä takalaita, eli se on pikkusen piällään. Ja sitten vielä tuo tämä leikkuusavan pintapaino, että se on noin 20 kiloa, eli ei se pitää pyöriä hirveästi syömästä. Missä ei muista asiat tarkistetaan näistä. Niin, tälle on semmoinen termikin kuin luovutushuolto. No joo, no just se on näin. Ja oli sille joku hieno englanninkielinenkin nimi, voi muistaa. Se on PDI, on se lyhennys, no, mutta niin, en muista, mistä se tullut. En minä muista sitä. Joo. Kyllä. Ja sitten tietysti muu toiminta tarkistettu, että kokkeella on moottoriöljyt katsotaan. Ja nyt kun on nelivetokone kyseessä, niin tämä vetosuhe näistä tarkistetaan ennen kuin se luvetetaan asiakkaalle. Eli etupyörän ja takapyörän pyörimisnopeudet. Ja sitten että ei ole mitään yleisiä öljyvuotoja tai muuta vastaavaa, että kaikki on niin kuin kohdeksissa.
Nyt pitää tämmönen kuriositeetti huomioida tuossa, kun sepällä on erilaiset kengät. Että me käytetään kuule vanha tarkkaa, että ei ostettu kuin toinen kenkä kuin särky kenkä. Niin... Eikö tämä on uinta muotti? Joo. Joo. Ennen kuin laulutaito ja lämmen liikkumaan, niin onko Robinissa? Joo. Ei meillä ihan niin vakavata vielä aina ottamaan touhu, vaikka voisi joskus ajatella. Mut, kaappa on käynyt ihan mukavasti. Tässä on meidän vaihtokoneet ja itse asiassa näistä on kaksi myyty, eli ei ole kuin nuo kaksi nelivettoa jäljellä. Stiikastakin päästiin varsin äkkiä erillä ja sitten on tietysti noita uusia koneita. Ja no, raidereita pitää aina olla varastossa, se on selvä. Selvä asia. Mutta tämmöstä tiellä ensi viikolla on Jyväskylässä puunkuajossa. Ja ajattelin, että otan nyt tuon 550 Mark 2 sinne matkaan, niin saan käpistellä. Siellä on vähän isommat urakat meillä tiijossa, niin otetaan siitä tyypit tosi toimissa. Tämmösiä kiuruveille. Tehkää turvallisesti ja työn iloa kaikille. Se on moro.